Moni meistä tietää, että Windows 10 tuki loppui äskettäin, eli siihen ei enää saa päivityksiä, paitsi että saa, koska siinä on pidennettyjen päivitysten ohjelma. Tähän ohjelmaan pääseminen kuitenkin on ollut vaikeaa, ja itse asiassa itselläni meni erittäin pitkään löytää, miten voit ratkaista sen, jos sinulla on Windows 10 tietokone, joka ei suostu menemään siihen ohjelmaan, eli aloittamaan näitä päivityksiä. Eli tällä videolla näytän yksinkertaisesti sen, miten saat Windows 10 jatkettua niitä päivityksiä silloinkin, kun se ei tule oikein näkyviin. Lähdetään katsomaan. Ensimmäinen, mitä kannattaa tehdä, on mennä käynnistä valikkoon, ottaa sieltä asetukset, eli settings. Sen jälkeen valitse Update and Security, eli päivitykset ja turvallisuus, ja etsi täältä Windows Update. Tämän alla pitäisi olla ilmoitus siitä, että voit ottaa käyttöön laajennetun tuen, ja sen kautta jatkaa päivityksiä. Monella koneella näin ei kuitenkaan käy. Esimerkiksi tällä koneella huomaan, että se ei tarjoa minulle laajennettuja päivityksiä. Tähän on erittäin simppeli ratkaisukeino. Suuntaa seuraavaan osoitteeseen microsoft.com/fi/Windows/End of Support, jossa end ja offin väliin tulee viivat. Tämä pitäisi avata tämän näköinen sivu. Laitan tästä linkin totta kai kuvaukseen. Vierittele tätä hyvin pohjalle ja etsi täältä kohta Windows 10 laajennetut tietoturvapäivitykset eli ESU. Valitse näistä ensimmäinen, eli mikä on Windows 10 ESU Extended Security Updates-ohjelma. Täällä sitten löytyy linkki ESU-asetuksissa. Tämä ei ole itse asiassa linkki nettisivuille, tämä on linkki asetuksiin. Napsauta tätä. Selaimisi saattaa kysyä tässä, että hyväksytkö asetuksen avaamisen. Tämän avattuasi saat erillisen ikkunan, missä voit ottaa pidennetyt päivitykset käyttöön. Ikkunassa saat ilmoituksen, mistä on kyse, valitse Next, eli seuraava. Syytä tarvittaessa salasana, jos sitä kysytään. Tämän jälkeen sinun pitäisi saada ilmoitus, että saat pidennetyn tuen ilman ylimääräisiä korvauksia. Valitse sitten Enroll, eli kirjaa itsesi sisään ohjelmaan. Vahvista lopuksi Done. Tämän jälkeen tietokoneesi pitäisi saada päivityksiä vielä seuraavan vuoden ajan. Huomaa, että tämä ei korjaa mahdollisia Windows Updatein ongelmia, eli jos Windows Update on muuten sekaisin, tämä ei korjaa siellä olevia probleemia, joten päivityksiä ei välttämättä tule siinä tapauksessa. Totta kai tämän jälkeen kannattaa Windows Updateista käydä tarkistamassa päivitykset manuaalisesti. Tällä saat vuoden lisäaikaa Windows 10 tietokoneelle. Toki sen ikäinen tietokone, mikä ei enää pysty päivittymään Windows 11 on vuoden päästä jo aika vanha, joten on hyvin mahdollista, että oikeastikin ratkaisu on tässä vaiheessa alkaa harkita päivitystä. Siitä huolimatta, jos tietokoneesi on toimiva ja haluat jatkaa sen käyttöä, jos vuoden päästä Microsoft ei pyörrä puheitaan ja jollain tavalla jatka päivityksiä, saattaa olla Linuxiin siirtyminen itse asiassa ihan validi vaihtoehto. Olen itse jo aiemmin puhunut aika paljon siitä, miten hyviä käyttöjärjestelmäversioita sieltä puolelta löytyy, ja esimerkiksi Linux Mint on erittäin helppokäyttöinen ja todella terve vaihtoehto, mihin hypätä, mikäli vielä vuoden päästä et ole kiinnostunut päivittämään Windows 11 tai sitten hankkimaan uutta tietokonetta. Joka tapauksessa toivottavasti tästä ohjeesta oli hyötyä ja sait siitä tietoturvapäivitykset rullaamaan tietokoneellesi seuraavan vuoden ajaksi. Itselläni ainakin nimittäin oli aika paljon ongelmia tiettyjen koneiden kanssa, ja netistä löytyi erittäin huonosti ratkaisuja näihin. En nimittäin isollakaan googlaamisella löytänyt oikein ohjetta, mikä korjaisi tämän ongelman, eli näyttäisi suoraan tuon kyseisen linkin, mikä sitten lähtee tätä päivitystä tekemään. Totta kai Windows Updatein yleiset ongelmat eivät tästä korjaudu, eli jos Windows Updatesi on sekaisin, se kannattaa myös tietysti fiksata. Siitä on minulla erillinen ohje, jonka linkitän tähän mukaan. Ja jos kehtaat, käy vielä kommenteissa kertomassa, saitko tämän ohjeen avulla Windows 10 päivitykset toimimaan. Se olisi hyvin kiinnostava tieto itselleni. Joka tapauksessa paljon kiitoksia katselusta, me voi kiittää ja kuittaa.